Terve. Arvaa mitä. Tällä kanavalla on nyt 200 tilaajaa. Siis 200. Tosi paljon. Mä kuvittelin aluksi, että hyvä kun pari henkeä tilaa, mutta nyt teitä kaikkia on 200. Ja se on paljon ottaen huomioon, että vaimon mielestä nämä videot on tylsiä, liian pitkiä. Ja lisäksi päähenkilö jaarittelee ihan liikaa. Ei jaksa kuulemakaan kukaan katsoa näitä. Ja jos et ole tilannut vielä kanavaa, niin tilaa se tuosta alta ja samalla paina siitä kellosta, että saat ilmoitukset. Nyt on tulossa vielä kesän aikana paljon sykemittarijuttuja. Meillä on monta hyvää harjoitusta. Lisäksi jännitään, meneekö 3 tuntia rikki lokakuussa Vantaan maratonilla. Jännitetään, tuleeko se posta hokamies. Pitäisi vissiin lopettaa para-ajaminen ja antaa tukan kasvaa ja sitä rataa. Lisäksi erityismaininta aktiivisuudesta yhdelle teistä, joka aina muistaa painaa sitä peukkua alaspäin jokaisen videon kohdalla. Sulla on vielä pari videota jäänyt huomaamatta, mistä et ole peukuttanut alaspäin. Mutta ei siinä mitään. Mukava, että joku on niin aktiivinen ja reagoi joka ikiseen videoon ja mä tykkään susta silti. Mutta ei tässä sen kummasempaa. Palataan. Moi!